Tervetuloa yksilöllisen palvelun optikkoliikkeeseen. Me Nurmeksen optiikassa haluamme, että näkemiseen liittyvät tuotteet ja palvelut löytyvät helposti omalta paikkakunnalta. Optikkomme tarkastaa näkösi niin silmälaseja kuin piilolinssejäkin varten. Piilolinssien ostajalle teemme silmien mikroskooppitutkimuksen ja käytön opetuksen. Erityistyö laseihin sekä eri harrasteisiin räätälöimme lasit yksilöllisten mittojen ja tarpeiden mukaan. Silmälääkärimme työhön kuuluu silmiesi terveyden hoitaminen. Käytössämme on alan viimeisin tekniikka aina silmälasien mitoituksesta lasien valmistukseen asti. Liikkeessämme on oma silmälasihiomo, jolla takaamme nopeat ja joustavat toimitusajat. Näin takaamme asiakkaidemme käyttöön linssiteknologian uusimmat tuotteet ensimmäisten joukossa. Myös tarvittavat huollot ja korjaukset teemme jopa odottaessa. Edustamme silmälasimaailman ykkösmerkkejä ja yksityisenä liikkeenä valitsemme jokaisen kehyksen itse. Näin takaamme monipuolisen ja persoonallisen kehysmalliston. Linsseiksi suosittelemme arvostettuja Varilux-tuotteita. Teemme tiivistä yhteistyötä kouluterveydenhuollon kanssa ja tarvittaessa menemme myös laitos- ja kotikäynneille. Tärkein aistisi on vaalimisen arvoinen. Tervetuloa Nurmeksen optiikkaan. Porokylänkatu 18.